Niin, sitten kohti kylmyyttä taas. Mä se pikkusen tarvitsis safkaa. Välttämättä just nyt tarvitsis sitä, mutta... Mutta... Akrohan te reippaasti tänne päin, että mä saan... Lähtee aina juoksemaan, kun... On siitä, että nyt mä sen kasautan. Niin. Mihin meni? Ei. Joka ikinen kerta. Ei saatana niin osu. Peuroja. Mä tulin 2 kultia hukkoon. Tuolla alhaalla käydään, mutta... Olisiko mä siihen täältä? Luultavasti jäin. Ei. Tuhlautuu ammukset tässä. Se tulee seuraava. No niin. Tuokin pitää. Mitä se muuri siellä? Otono! Olisi otton... Tärkeä. Right. Hirveellä. Kaksi tuntia menee. Ja mennään hylsyiltä, kun pystyy. Okei, mutta on nyt niin kylmä, että... Voitan nyt pakkaseen. I'm not sure I can carry much more. Se olisi vähän pakko. Se olisi vähän niin kuin pakko kantaa. Too cold to think. Jäi jokaisen... Mikä tämä on? Kinokseen kiinni. No niin, ja maha murisee. Tällä kertaa se on susi, joka murisi. Tarvitsen kyllä polttopuita lisää. Artfire, onko sun mitään laitettavaa siinä? Start the fire. Daxi varmaan ottaa... No katsotaan mikä se on. Se on se yksi paikka, mitä käy... Minkä mitsä saa... No joo. Jos mä olisin... Kerron vähemmän lihaa, niin mä olisin ehtinyt katsoa sen paikan sieltä. Tällä pala liha.
This is just terrible. Can't tell if anyone made it. Oli häiriötekijä, niin piti pitää mikkiä mutella vähän aikaa. Mutta mitä nämä sienet tai käyvät, mitä nämä nyt on? Mushroom, se on kyllä sieni. Mihin nämä auto, niin sitä sitten muistaakseni teetä, mutta... Täällä näitä marjoja. Voi mahtaa olla, siinä varmaan olisi lukenut äsken, jos osaisi lukea, niin eikä olisi niin hätähousu, niin siinä varmaan. Joo, se oli pain medicine. Tuolla on tämmönen laatikko. I think I can use this. Ah, quality tools. Niitä tarvitsee johonkin fiksaukseen, mikä mun tästä vähän tuli vastaan. Edes mennä huomaamatta. Mennä puukko huomaamatta. I need to drop something. Okay, worker one. Käynyt ne worker, ihan iso kasentu workereita. Mennä riittää nyt mukaan. Tää tulee tämmönen... Ei lumimyrsky, täältä mun näköjään tullu. Nyt on vähän hieno toi näkyvyys. Näitä kyllä yhtään sun, mihin suuntaan pitäis mennä. Juokastaa jotain, niin saadaan vähän vähemmän. No yhtään limukkaa täällä ei oo. Jätkä, eikö nälkä? Sehän on just sen verran, että tuon voi syöttää lihan pois, sit saa kilon pois. Ja kun se on mahassa, niin se ei paina mitään. On silti jo liikaa tavaraa. Tää sumu ei nyt kyllä yhtään hyvä ole. Tästä tämän uuden tallennuksen. Ja tuohon päälle. Tää ehkä ollut useampi kuin yksi, tai siis kaksi paikkaa, mihin tallentelis, mutta... Toi on kuolemas, tosta menee. Nää fierarpeita tähän hommaan, tosta ei kansi lähteä menemään. Se pääsi varmaan ylös. Tuossa olisi lisännyt on mushroomeja, mutta... Nyt ei kansi kerätä mitään ylimääräistä. Tää on varmaan dead end tänne. Tää okei, tää on... Joo, ei se nyt kansi mennä. Pääsikö sitä ylös enää? Pääsi. Hyvä, että latasi... tallensi just äskettäin. Sinne ei pääse.
Tuli ylös. Mistä tänne pitäisi nyt oikein mennä? Tää ruumiit. Ei sanonut mitään. Noin ei ollut niitä. Tonnehan ei hyödyttänyt mennä. Tähän uuden tallennuksen tuohon storyn alasen päälle, koska se oli tässä vierestä. Mä kävin muista tsekkaamassa, tää oli umpikuja. Joo, täällä on vaan pallukoita. Täältä ei pääse mihinkään. Joo. Tässä ei nyt oikein... ulkureitti. Tänne mä en kai kovin pitkälle mennyt, mutta mielestäni tää kiertää vaan ton paasi ja tulee takas sinne tänne aidalle. Mitä se päällä on? Ei mitään. Kun menen sitten takas sinne mökkiin lämmittelemään ja otan raincheckki. On kyllä ilta tulossa. Ehkä on parvi mennä ottaa tänne. Maistelemaan sudenlihat ja... lämmitä yö. Tää on tämmönen... sumuisa keli myös. Tää ei ole mikään nopea peli tämä. Jään nopea peli hoitaa tässä asioita. No. Mutta on pistän tota. Missä on noi polttopuut tuolla. Pihalta varmaan löytyy tota särjettäviä. Eikö olekaan löydy. Ovelle ei saa mennä, koska muuten ne tulee tutkimaan. Tänne mitään katsomatta. Siinä on puuta. I could use this. Mä oon varmaan tutkinut. Täällä ei pääse edelleenkään mihinkään. Ei. Äkään ei ole avattava ovi. On lukossa. Eli jossain kohtaa olisi avattava ovi. Nyreitä. Tuota akku. Ja kun kanssit ihan hirveästi tästä ympäristöstä. Piristaloida näitä juttuja, koska mä tarvitsen tuota puuta sitten tässäkin. Ehkä pitää lähteä tosta sitten seikkailemaan sieltä toiselle puolelle.
No niin. Saatana paskia. Ei ollut tää vivan, se on toi seu. No tonne ei oo menemistä. Tää on puita, mitä poltella sitten. No. Ovi jäi auki. Start fire. Odottava aamuun asti ja lähettävä sitten. Sitten uuteen seikkailuun. Come on. Come on. Oh. Cook. Water. Food. Something's gotta go. Ei, saatan taas väärin. Taas väärin, mutta toi... Joo. Pick up, cook. Hard boil. Crafting. Tosta. Pihvi menee vielä. Partti. Ei kun siis enemmän kuin puoli tuntia se jos... Vedettää yhden. Eiku tuolta. Sitten oli sitä... Tätä ei ole vielä tarpeeksi, tää oli vaan tää yksi. Hei, saaks tähän laitettua... Jesse meni sen... Niitten sisällysten. Tähän ei pysty pistää kuivamaan niitä. Jotenkin piti kuivattaa ne. Tää ei sellainen paikka, se pitää ikituli, mihin ne saa laitettua. Tässä ei sellaista ole. Muistaakseni se oli sille. Mä voin kokeilla, jos mä juutan ne tohon. Press gut. Indoors in 7 days. Ne pitääks, kuivuuks nää tässä vaan? Vai pitääks ne tehdä jotain muuta? Viedessä tehtävässä oli se... Oli se, että ne tai tota... Ville. Ei mitään muuta kuukattavaa siinä, ei. Vai se nyt mä tehdä semmosen... Tommosen. Muuten vahinkoja.
Ei näitä ole mitään ongelmaa. Uuk. What fuel? Turhamaton kirjan tuossa tuonne kyllä laitoin. Mut. Onko nää suoraan tällä dose? Pot. Kello on yö. Tässä kohtaa on, onko täällä mitään uutta? Pages. Tehtävää olisi. Head to the power plant. Onko se sama power plant, missä se oli se... Mitähän kävi tää hahmota power plant? Onko se eri power plant vai sama? Onko siinä koski vai... Vai mikä siinä on? Mulla... On seiffiä vettä, on. Pitäkö se aina unsafeä vettä? Ei. Se on vaan syötävä, 850. Täällä on steilit pois. Ketsuppi sipsit. Mä oon edelleen ihminen, että mitä syö ketsuppimaksuja sipsejä. Olis mulla tällä vielä näitä... Pandakeja. Niitä pois. Ne tuli. Tunnin vielä. Tory. Lobot. Olo. Oh. Kengät kuntoon. Nyt loppu tuli. Ja yö on. Se on sen verran kansi ottaa tiirset. Eli tuolta. On 5 tuntia. Tuota, että ei ole myrsky ulkona. Mitä kello on vieläkin yhä yö? Mikä siellä oli punaisena? Jano. Ehkä se heräsi sen janoon, se ei, niin. Ehkä se ei nukkunutkaan sitten, kun sen hetken ajan, koska... Aurinko sarastaa, toivotaan tuossa. Ei vittu! No, nyt 1 tunti lisää. Ja se ei haitannut. Tänne vielä tuli. Joo. Tää on kahvikyyti. Mahtaa, että ne riitti vaan ne tiputti ne kammat sen, että ne ei tainnut mihinkään. En tiedä. Kohvia. Sitten taas tallennus, save game, story 4 voi pistää päälle.
tältä puolelta ulos seikkoilla. Tässä on tuon mennyt. 4 tuntia. Pieni hetki tuossa välissä oli sillä, että meidän pitäisikään se lopettaa tältä erää, mutta niin vaan. Niin vaan, jatkan vieläkin. No, crackersit mukana, koska nyt mä tarttun varmaan semmosen. Ainakin testa, miten tää toimii, koska... Tässä oli ihan hulluna susia aikaisemmin. Yksi. Okei. Ajattelit sä toi... paukkuu silleen niinku pitkänä, vähän niinku... paukkuu silleen patarratatarrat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 
Tää voisi näyttää siltä. Paskan marjot, ettei täältäkään pääse. Paskan marjot ja marjan paskat. What else? Huh. What have we here? Pitäis kun mennä avaamaan se lokerikko sieltä. Mistä hitaassa tonne mennään? Täällä on niinku reittiä, missä sinne pääsis kulkemaan. On Ramboille ja toi yksi susi täällä. Tästä on mitään nousua ylös mitenkään. Voi päästä, mutta mä luulen, että tälläkään ei ole mitään. Joo, ei tätäkään pääse yhtään mihinkään. Miten hitaasta tuosta pitäisi mennä? Don't do it, man. I told you. Mennäpä sitten uudestaan. Oh, hypertermian riski.
I'm gonna have to leave something behind. No, you don't. Takas sinne mökkiin sitten. Vähäksi aikaa lämmitteillä. Sitten pitää tutkia. Siellä oli se... God damn freezing. Yes, I know. Ei ollut tämä, mikä se oli se... Ei. Vaan se oli tuolla. Ei pääse ulos mitenkään. No, tää on tässä nyt... Jäänyt ovet auki. Hardfire. No vaikka stikillä sitten. Ei pitkälle päästä. Come on. Pistä kiväri pois. Kuuk. Teis, no. Jättäköitä kantaa matkassa. No toi Feather ton, koska sitä mä en tästä varmaan tarvitse. Hyvin äkkiä. Okei, ne kureutuu tässä. No sitten. Kureutuvat tässä. Your letter. Tässä on se kuin muusikko soittaa kipalle. Perkele. Jättele vaikka vettä sit sillä aikaa. Hyvä päivä mennä tuo ulos, mutta... Mikä se ovi oli, mikä ei auennu? Eikö se oli tuolla? Eikö... Oh, mulla on liikaa tavaraa. Juodaan vettä. Voi jättää tänne kaappiin noin. Se on tuolla. Raatlihat jättää tuonne kaappiin. Tässä on hyvä matkasää, kun on noin. Tämä se edelleenkään ei ollut. Ei. Hyvä matkasää, kun on näin tota, vähän sen kylmyyttä. Onko se tässä se ovi? Ei. Tämä. No, se ei ollut toi. Backlog Locker Key 2. BlackRock Office Barracks. En mä se ohvisissa ole vielä käynytkään.
Eli toi ei sitten sinällään kyllä hyödyttää. Täällä on infarmari. Ne on lukossa. Toi on sairaalahuone. Tossa on säppi, mutta sitä ei saa auki. No jaa. Mitäs kello? Kello olisi päivä. Tässä vielä etsisi kyllä... Ehtisi vielä kyllä lähteä seikkailemaan. Mä tarvitsen lähteä mitään, mä syön ton pois. Oho. No voi piirulauta. Otan mä riskin, otan riskin. Ehkä. No tuolta puolta varmaan sitten tonne. Okei. Okay. Aurun ja Losen saa taas mennä. Joku. Tältä puolelta ulos. Hetkonen. Niin mä nyt... Tältä puolella haluanko tälle puolelle? Tuosta varmaan pääsee tuonne alas. En varmaan pääse vielä sinne. Sinne varastohuoneeseen. Olen toki tutkimassa, ettei päässyt mihinkään, mutta ehkä se et sit pääse. Tai ehkä mä en käynyt tutkimassa sitä. Näytä siltä, että on. Että kovin pitkällä ainakaan pääsis. Nyt suuntaus kuin jo oikein. Ylös pääsee varmaan tuolta, mutta... Älä jää kiinni. Täältä ei kyllä pääse mihinkään. Voi hitto! Vai sillä kun tässä tuhlaa aikaa näillä... näissä yrityksissä, kun yrittää mennä jonnekin, sitten ei pääsekään. Tosta ei varmaan pääse ylös. Ei pääse. Niin just noin. Niukka nyrjähtää kyllä heti, jos on vähänkään yli 10 senttiä korkeampi tiputus. Tää on tota... Mikä pierdi tää oli? Täällä on luola. Vanhaa partaa.
On joku leiri. Ruolat on kaikki samanlaisia. Tässä on tuollainen... tuollainen poukama tuolla takana. Pienet tulet. Oh. All right. Tässä saa ottaa vettä, koska sitä vettä ei ole. Cooking pot. Sehän on hyvä. Mittens voi talteen tosta. Ilta on taas laskemassa. Puu saa jäädä tuohon. Kuuk. Kahvia. Mitä ihmettä? Miten tää toimii tää kahvinkeitto? Eikö nyt taas mennyt tosta kuuk? Elect. Water, melt snow, boil water. Otetaan snowsta. Sama aika menee. Aha. Water. Mitä? Cook. Häh! Nyt mä en... Cook. Miksi tätä kahvia saataisiin keitettyä? Tästä boil water. Base. No voi jumalauta. Minä tehtiin loppuun, se tuli sitten kuitenkin. Niin se, mutta mulla ei ole kyllä, ei vaan joinko mä sen lopun puhtaan veden. Se voi olla, kyllä mä join sen lopun puhtaan veden. Turned out pretty well. Hope nobody needs this anymore. Ei varmana tarvitse. Sehän se on tietenkin. Eipä juo sen. Ei. No. Pajano ainakaan. Take it. Cook. Tuo, select. Tee, joku kahvi. Yes, kyllä se pitää olla... Ensin pitää keittää vesi ja sen jälkeen keittää kahvi. Näinhän se toimii. Nyt juodaan... Pitää tuntuu, että juoda enää tässä kohtaa, kun...
Tässä on yö tulossa. Aika jännästi pääs kulkea suoraan muurien läpi, tai siis aitojen läpi. No. Ne oli jäänyt erhe siihen kohtaan. Taas kattuu jalkaan. Mutta pääs, no. Nyt olisi kolme, nyt ei enää. Pääs oli kolme kylmyyttä alaspäin, ettei. No, pakko mennä ottaa taas yksi yöuni tuolla. It's getting dark out here. Time to look for shelter. Yes. Joo, no, sähköjohtoa piti seurata. Eli sinne ei ole sit suorempaa reittiä, vaan se pitää kiertää tuolta kaukaa. Ha! Nyt mä kaikille sinne eksyä. Mä vähän menin taas hyvin. Eikö täältä alas mitenkään kiltisti, nätisti? Pääsee. No. No tässä nyt kerta on, ehkä mä lähdin kokeilemaan onneani tänne päin. Onks toi karhu? En halua käydä katsomassa. Joo. Sähköjohtaja piti seurata sinne. Mä ajattelin, että se olisi lähtenyt suoraan oikeampaan suuntaan, mutta ei. Ah, mulla on tässä. Älä. Men tästä alas, niin. Need to find some place to escape this cold. Tuo näytti, että oli sähköjohto jatku tuolla. Vähän sen tulee vilpuna. Mulla tää lämmintä enää. Ei. Että ne voi pistää nuotion sitten johonkin kohtaan, jos pikseen tulee, mutta mieluummin en täällä suoraan ulkoilmaan. Nuotiota väsäisi. Peura, tai joku sen napainen poro, mikäli onkaan toinen. Never felt so cold in my life. Ja varmana olet tässä. Olet aika monta päivää juoksenut täällä kylmässä pakkasessa. Pääskö täältä jostain alas jotenkin nätisti? Ei pääs. Tässä kentässä on jotenkin hirveän paljon tämmösiä. Tämmösiä paikkoja, että hirveet pudotukset eikä pääse kiertämään mistään. Johdata poro minut turvaan, tai mikä ootkaan kauris. Tulen ehkä sille yhdelle radiopaikalle kohta. Mä haluan tänne ulos pistää nuotioita, mutta se on viimeinen keino sit se. Onkohan tuolla luola tuolla? Näyttäis semmoista saattais olla.
Toivotaan, että siellä on luola. Näyttää siltä, mutta se saattaa olla kyllä ihan vaan ilkeilyn aakkoset, että se on sen näköinen. Siellä. Tälle karhua. Tän akseleraantti sinne. Jos nyt on kyllä. Adfuel. Neljä tuntia lämmittäisi tässä. Siinä voisi paistella, keitellä sen ostu ja pavut. Oi. Tässä ollaan sitten yö. Makuupussi. Kepin päälle oikein mukavasti. Juoda vois. Onkos vahinkoja? Welfed, hypertermia riski ei ole mitään. Mitään isompia hätiä. Hook. Host immune system and demand antibiotic-like behavior. Pain killer. Ja ei kansi kyllä nyt keittää. Varjaa tommonen. On tässä kertaa mitään tota kipuja ole, mutta tai kun jano pois mukavasti, niin that treatment did not do anything. No, mutta se antoi kuitenkin lämpöä. Tässä ulkopuolella puita, että saisi minkäännäköiset tikkuja ja keppiä tässä. Kiviä on. Mr. Tinderplug. Aika jatkuva kylmyys. Olen sammunut sen nuotio tänne. Ei se kun piassa, se oli 3 tuntia. Täällä se vielä posottaa menemään. Fuel. Seitsemän tuntia pohjoittaisi tuli. Oi, sattuu. Älä käy, mutta ei kanssa syödä vielä. Vaikka 7 tuntia.
Ja mä oon riittänyt vielä 7 tuntia, että olisi valossa. Kaikki ihan ok. Uuk. Tohdi keitto. Pyydään. Tutta. Voisikö sulattaa vettä vielä yhden kierroksen? Ei juonut sitä. Täytyy käyttää täältä toi. Otetaan tosta toi pois. Rudet ne vaan ulvoo. Nyt pitäisi olla sitten 3 litraa vettä. Toi pitää ottaa mukaan. Vähän on nälkä vielä. Ketsuppisipset. Mä en usko, että kukaan syö ketsuppisipsejä.